rata? Joo, mun jo anteeksi. Kuule, en mä tiennyt. Hei, okei. Sä saat tän radan, jos sä voitat mut tän radan aika-ajossa. No, kokeillaan. Ok. Kuka toi on? Mä voin olla ajonottaja. Oo vaan. Valmis? Joo. 3, 2, 1. Ihan hyvin. Aika on minuutti 42. Ihan hyvin. Valmis! 41,9. Yes! No, mikäs sun aika sit kuka oli? Minuutti 41,9. Elikkä mä voitin. Ajaa. Häh? Mä oon kuitenkin sua hatunut ajaa. Mitä? No hei, katsotaanko?